mä luulen, että me ollaan niin täällä pystytty kokeilemaan sitä, että mitä se tekeminen on, mitä ajatteleminen on. Ja siitä niin jotain niin kuin ylilyönneistä menee pieleen ja jotain niin sitten jotain niin syntyy. Se on ehkä se on niin kuin se, mitä me puhutaan niin kokeellisuuden nimikkeellä täällä. Musta hyvä painottaa riskinoton niin mahdollisuus tai tommonen, niin että tuetaan siis aito riski. Se on aito riski. Koska siis se on vähän niin kuin samanlainen kysymys kuin että riski ja sitten niin kuin aito riski ja sitten niin kuin tutkimus ja aito tutkimus. Se, että jos tutkimus lähtee niin kuin suuntaan kohti tuntematonta aidosta ja sitten kun miettii, että ehkä se ei löydy mitään. Se on, en tiedä mitä mä löytäisin ja millä eväällä mä sinne niin menisin edes, kun en tiedä mikä se on. Mä tulin tänne, niin tilanne oli aika lailla nolla, koska ensimmäisen kuukauden aikana häipyi melkein puolet työntekijöistä ja me ei tiedä yhtään mitä ne oli tehnyt. Ja sitten oli aika riitasää ja autoi miinoja siellä täällä eikä tajunnut yhtään missä mennään. Sitten täällä yritti vaan jotenkin selvitä ja tajuta mitä täällä tehdään, mutta kun ei oikeastaan piti kaikki rakentaa uudestaan alusta. Mä luulen, että täällä tehtiin jonkin sortin kulttuuritutkimusta. Ja sitten ehkä aika perinteistä nykytaideopetusta mun uskomus. Joo, näin se varmasti oli, koska mä opiskelin silloin. Joo, kyllä. Joo, visuaalisen kulttuurin tutkimusta. Ja sitten alkoi yhtäkkiä tapahtua Roppissa me tulin tänne näin kanssa sitten sen kevään aikana sitten niin kuin Marjo, Mine ja Harri oltiin täällä ja sitten kun nämä vanhat rakenteet, me ihmeteltiin niitä. Oli kaikki oudonimisiä kursseja eikä kukaan kertonut meille mistä on kysymys ja niin edespäin. Ja legendaarisena on se Porin Konian ruumis, mistä me ollaan puhuttukin joskus. Mistä me ei tajuttu yhtään mistä on kysymys, kun oli tämän joku Konian ruumis niminen kurssi. Ja sitten oltiin vaan niin ihan pihalle ja täällä oli jotain oppivaatimuksia, jolla kurssinimikkeitä ja kaikkea. Ja sitten oikeastaan yritettiin vaan sammutella tulipaloja aluksi selvitä hengessä. Miten se niin meni opiskelijoiden kanssa silloin? Että huomasiko ne sen, tai niin kuin, että tavallaan sen tilanteen, että miten te pystyitte niin sen kannattelemaan? Mahdoton sanoa. Mulla ovat niin aika vieraiksi ne tyypit. Ne oli myös tosi erilaisia opiskelijoita kuin mitä me itse otettiin sisään. Suuri osa, ei kaikki esimerkiksi Satako samanlainen kuin mitä meillä on ollut. Mutta suuri osa niistä ihmisistä oli tosi toisenlaisia varmaan kuin mitä meille tuli. En tiedä hakiko meille eri ihmistä, otettiinko meille tyypit sisään, mutta ne oli myös jotenkin jäi mulle aika etäiseksi. Mä oikeastaan hirveästi tutustunut niihin vanhoihin, ehkä ihan joihinkin harvoihin. Mutta kyllä se aluksi oli vaan sekavaa ja mietittiin, että mitä pitäisi tehdä tällä tavalla. Ei musta oli linjaa. Musta se on varsin myöhäinen se Pori-juttu loppujen lopuksi. Siis itse asiassa mä en usko, että se on kuin 2-3 vuotta vanha juttu. Että täällä on tietyt niin tyypit alkanut tekemään yhteistyötä ja se alkoi kantaa hedelmää yhtäkkiä, se kaikki yhteen pelaaminen. Mitä siihen alkaa osa laitoksesta tai osa porukasta teki. Mä en tiedä mitä tämä on aina. Mun mielestä se on aika myöhäinen se koko meidän opetuskuvio loppujen lopuksi. Se silleen pikkuhiljaa alkoi rakentua, mutta sanotaan, että kultakausi ei ollut kuin 2-3 vuotta. Se tuntuu ehkä nyt pitkältä jo. No siis niin. Recording, mutta ei se mitään. Siis siinä vaiheessa, sit siinä oli, Harri oli jo tullut niin kuin silloin, ehkä siinä Harri johtaja ajaa siihen, kun se alkoi vähän kypsyä ja täällä oli vähän tietysti. Muutama tyyppi alkoi mennä yhteen ja tekee yhdessä. Tai ehkä me tultiin niinku tietoiseksi siitä, että se projekti on olemassa. Et siihen asti se oli tavallaan niinku, muhinut, mutta sitten me niinku tajuttiin, että nyt tämähän on niinku olemassa tämä juttu. Mä muistan, kun teillä oli se joku auto, tai se, missä te poseeraatte just se auton kanssa. Oliko se jotenkin ensimmäisiä semmoisia, koska sitten mä muistan, että siinä jotenkin tapahtui. Se oli ehkä ensimmäisiä semmoisia yhteispeliä, joo. Ainakin mun kohdalla se oli ehkä eka sen tyyppinen niin kuin Pori-juttu, mikä sitten myöhemmin muodostui tämmöinen. Että tehtiin jotain, katsottiin leffoa ja keskusteltiin ja oli kaikkea kokeellista hommaa. Sitten tuli semmoinen asia, että opetus on kokeellista ja että opetus on niin kuin aina jotenkin, että opetus- on taidetta ja se alkoi yhtäkkiä jotain luonnollisen tavan niin ilmaantua. Varmaan se eka oli muuten se kurssi mun kohdalla ainakin. Mikä kurssi se oli? Se nimi oli B-elokuva. Joo, niin justiin. B-elokuva-kurssi.
Mitä siellä tapahtui siis? Katsottiin toi Pink Flamingos, siis onko se tuossa baltimorelainen, siis ton John Waters. Katsottiin John Waters Pink Flamingos, tietysti se leffa, mikä on sen totalinen trash. Sillä oli Divine pääosassa ja kaikki hädysöntä. Sitten jotenkin siinä semmoisessa revittelyssä, mitä se kurssi oli, se oli aika musta leikkimistä, niin alkoi löytyä vähän uusia tapoja tehdä. Mulla se oli ensimmäinen varmaan sellainen, mikä alkoi mennä tähän suuntaan. Se oli 2007 kevät. Mä en tiedä, onko sulla ollut jotain muista kokemuksia. Mutta sitten se alkoi pikkuhiljaa kasvaa. Musta tuntui, että täällä oli niin sekalaista jengiä ja monet tyypit teki eri juttuja. Ja toi ei ihan tavallinen laitos, että noi tekee tota ja me tehdään tätä. Mutta mä luulen, että tuli sellainen periodi, jolloin Harri tuli, johon yhtäkkiä kaikki, jotka täällä oli läsnä, teki oikeastaan ihan samanlaista hommaa. Ja silloin se yhtäkkiä alkoi kehittyä vielä enemmän eteenpäin, se meni oma linja. Että siinä oli mikä ongelma, että olisi muita ihmisiä ja tuolla tavalla vaan. Vaan sitten kun se linja oikeastaan löytyi vahingossa, musta tuntuu vasta sitten, kun me oltiin, kaikki teki vaan samaa. Niin se hetken aikaa me huomattiin se. Sen jälkeen, jos mitään välineitä tulisi, niin sketalle löytyi joku sellainen oma juttu. Ja se on joku se, mitä luonnehtisi ehkä kokeellisuus ja tutkimuksellisuus. Kaikki niin kuin osana. Oliko ne kurssit sitten, että onko ne pysynyt samoina, mistä kone- ja ruumiskursseja varmaan enää ole, että miten se niin sitten... Sitten me ollaan jouduttu uusia noita tutkintovaatimuksia aina ja varmaan niin kuin, varmaan toi viikko on nyt sitten eniten sen näköinen, kuin mitä tämä porukka tekee, mutta muut tuntuu tosi paljon. Koska se taiteellinen tutkimus mun mielestä tuntuu, että se oikeasti tuli silloin, kun Harri tuli, että sitten alkoi olla kyllä, semmoinen, että alettiin puhua ylipäätään taiteellisesta tutkimuksesta. Harri toisi asioita, kun tulee tärkeää vasta ihan viime vuosina. Joo. Mutta toi on mun mielestä kiinnostavaa just, että sitten niinku, no sullahan oli se, että onko sä oot muutenkin kolunnut noita estetiikan reuna-alueita, että näitä kaikkia kids, glamour, luksus, se oli se seminaari mun mielestä kanssa. Siinä oli vähän samaa henkeä silloin sekin jotenkin. Sekin vähän semmoinen teos. Joo. Kyllä. Totta, siinä alkoi ehkä olla kanssa sellaista, joo totta. Milloin se oli? Se oli 2008 syksyllä. Joo, aivan. Joo. Et siinä oli jotenkin semmoinen kans vapautunut ja semmoinen hauska fiilis siinä projektissa. Joo, siinä oli ehkä semmoinen teosjuttu kanssa. Jotenkin kyllä se niin pikkuhiljaa hahmottu. Joo. Siis se yksi keskustelu, joka me käytiin, joka oli mun mielestä kauhean semmoinen niin kuin silmiä avaava, jossa me päätettiin lähteä suunnittelemaan toimintaa siltä pohjalta, että me miettiin sitä, että mikä on kunkin niin kuin omat intressit. Mitä sä haluaisit oikeasti tehdä? Ja sitten me ruvettiin niin kuin kelaan sitä, että Reijohan sen aloitti ja se aloitti sillain, niin minä seuraavaksi, sillain kiltisti, niin kuin, että mitä mä nyt tekisin niin kuin tällä uramielessä. Ja sitten kun me oltiin menty se kaikki rundi, kun sä olit seuraavaksi, sanoit, että sä oot aina ollut alkua. Ja sitten mä tajusin, että jes, niinhän mäkin olen aina ollut just tätä näin. Ja sitten jokainen niin kuin sillain, että ei nyt mitenkään niin kuin tietoisesti hyljeksinyt toisia vai tällainen, vaan että niin kuin, on niin kuin kulkenut semmoisella reuna-alueella ja niin kuin altistanut itteensä ja etsinyt semmoisia toisenlaisia tapoja, eikä ole kiinnostunut tungeksimaan johonkin keskustoihin. Sitten Reijokin sen kierroi, no jos oikeesti sanoisin mitä mä haluaisin. Täällä ehkä oli potentiaalisesti semmoisia tyyppejä, kun oli häärännyt omia juttuja ja mennyt vähän sivureittejä. Ja sitten yhtäkkiä kun muut tyypit häipyi, niin oli vaan ne tyypit jäljellä ja sitten alkoi mun mielestä keittymään jotain ihan uutta lientä. Niin sitten niinku tajuttiin myöskin, tultiin niinku sanotusti tietoiseksi. Mehän kaikki tehtiin niin, että me ollaan itse asiassa tämmöinen ryhmä. Niin. Mutta ja sä puhuit siitä teoksellisuudesta. Ja teoksellisuus tuli siinä. Joo, koska sehän me on oikeastaan hiffattu jo vähän viime minuuteilla tässä näin, että me suhtaudutaan teoksellisesti näihin juttuihin. Kyllä. Mutta ehkä sitä ei niinku ajatellut niillä termeillä ensin. Harri tuli kuukausi mun jälkeen. Niin, sellainen tämä oli. Tänään kävi tuo lehtityyppiset Mikko Elo kysymässä ihan fiiliksiä, että mikä onko se haikea tai jotain. Niin onko tämän aika niin ristiriitainen olo monella tapaa. Se on hämmentävän vaikea niin miettiä. Mutta se, että mä oon ollut kuitenkin täällä nyt 8 vuotta. Mä oon 8 vuotta. Se on ihan niin aika lailla psykoottinen aika olla. Mutta tässä kun mä tulin, niin mä tulin Anne Koskisen paikalle. Ja musta tää oli aika, mietin, että on ehkä joku professio-orientoituneen koulu silloin.
Ja se mitä me on tehty, niin me on muokattu tää semmoiseksi, että tää on niinku ajattelukoulu. Se on totta. Sitä, että tekeminen ja ajatteleminen on sekin yhteydessä. Se ehkä on niin sillä tavalla kurillista tai jotenkin, että se on sieltä kuritonta ja siinä voi menettää myös jotain. Mutta se on kuitenkin niinku sellainen juttu, mikä on ainutlaatuista mun mielestä tässä. Joo. Mä luin mä kirjoitin yhtä juttua niin, että näin, että sen Symberbergin juttu, niin siinä luin just sitä, kuinka se leffojen, se puhuu niin irrationaalisuudesta, kuinka se on tärkeä asia. Silloin kun maailmaa ei ymmärrä, jos niin katsoo sitä niin statistiikan ja tämmöisen sosiologisen analyysin kautta. Se pitää niin lähteä sen lapsen omaseen paluu sellaiseen niin tilaan, missä niin muistaa, minkälaista on niin tietty lapsen kaltainen, tai niin kuin reisesti naivi, sen takia se leffat on naiveja ja pompöösejä ja absurdeja ja ihan niin kuin yövereitä. Ja mä luulen, että me ollaan niin kuin täällä pystytty kokeilemaan sitä, että mitä se tekeminen on, mitä ajatteleminen on. Niin kuin ja siitä niin jotain niin kuin ylilyönneistä menee pieleen ja jotain niin kuin sitten jotain niin kuin syntyy. Se on niin kuin hirveän. Se on ehkä se on niin kuin se, mitä me puhutaan niin kokeellisuuden nimikkeellä täällä. Minusta hyvä painottaa riskinoton niin mahdollisuus tai tommoinen, niin kuin, että tuetaan niin siis aito kokeilu. Riski. Että se on aito riski. Koska siis se on vähän niin kuin samanlainen kysymys kuin että riski ja sitten niin kuin aito riski ja sitten niin kuin tutkimus ja aito tutkimus. Se, että jos tutkimus lähtee niin kuin suuntaan kohti tuntematonta aidosti ja sitten kun miettii, että ehkä se ei löydy mitään. Se on, en tiedä mitä mä löytäisin ja millä eväällä mä sinne niin menisin edes, kun en tiedä mikä se on. Mutta se ennakko-oletus, jos aidosti lähtee semmoiseen suuntaan, missä ei ole mitään. Niin se on vähän eri kuin karhun kierros, missä on selvänä, niin että tämä on näin monta kilsaa ja miten kauan sillä kestää. Niin, ja siis jos kysymys on se, että jos sä lähdet niin Paavun kanssa, kun tehtiin jossain Suomenlinnassa, että se on pakettiautollinen kamaa, mutta jos sä metkin siellä ja huomaat, että siellä ei ole tietä ollenkaan. Se jää niin siihen. No, ei siellä tietenkin menisi laivalle ja se silloin sujuu se, ettei se liity tähän. Mutta se, että jos sä oot ihan väärillä kamoilla, tai sulla on niin lämpimän sään varusteet ja sitten siellä on hirveän helle. Siis näin, niin kuin tämmöisenä metaforisena. Et siihen on valmis, että sitten menee pieleen joskus. Mutta sitten kun jotain saavuttaa, niin sitten se on sitäkin hienompaa. Ja se saavutus ei tarkoita sitä, että se on jotenkin niin kuin hieno joku muoto. Säkin kun olet harjoitellut varhaisesta lähtien, niin mitä mieltä sä oot? Mä itse tuossa kelasin, että mun mielestä homma on oikeastaan kypsynyt tosi myöhään. Että musta tuntuu, että tosi pitkän aikaa se kupli niin kuin alla, niin kuin Taina sanoo hyvin, että loppujen lopuksi vasta siihen kohtaan joku ihan muutama vuosi sitten. Mä sanoisin, että 2-3 vuotta oli semmoista huippuliitoa. Että se ehkä tulit johtajaksi, että ihmiset tuli ja meni ja yhtäkkiä tietty jengi hetken löysi toisensa ja löysi ehkä vielä tapoja tehdä hyvässä juttuun. Niin oikeastaan niin kesti tosikaan kypsyttää tämmöinen juttu, mitä täällä on tehty. Et en mä usko, että me oltaisiin vastattu näin 3 vuotta sitten edes. No muistan, että se on ollut erilaisia aikoja selkeästi. Erilaisia aikoja. Silloin on ollut niin kuin, että Anni oli jossain kohtaa siellä hoitamassa lehtorifestiä ja Annu. Silloin kun Heikinä kun Minna oli, niin se oli, niin kuin, että siinä oli erilaisia, niin kuin, en mä tiedä, siis kyllä se, ja mä luulen, että niin kuin, mä ajattelin kun tämä tapahtuma tuli ja että niin Pori-programmi, tämä numero, että olisi jotenkin ollut valmis prosessoimaan tai prosessoituna jotenkin se, mutta ei se vielä ole. Mä luulen, että se vielä aika pitkäksi aikaa semmoinen jotenkin tämmöinen. Mutta se on joku asia, mikä kannattaa kyllä niin kuin käydä läpi ja jotenkin vielä yrittää miettiä, että mistä siinä on niin kuin kysymys sitä, että pedagogisesti ja jotenkin siis sekä niin kuin taiteen ja tutkimuksen että niin kuin opetuksen kannalta niin kuin tärkeää. Niin me puhuttiin tosiaan, kun se just tuli, että ylipäätään se taiteellisesta tutkimuksesta ruvettiin puhumaan silloin. Mä luulen, että se yksi syy, miksi mä niin kuin olin täällä, niin on siis Annen jälkeen, kun Anne oli mukana siinä niin kuin skauttaamassa, niin oli, että
se halusi, että täällä on joku jatkotutkintokoulutusta. Eli se piti olla joku väitöihminen ja siihen aikaan 2006 niitä ei kauhean montaa ollut. Mutta sillähän oli kiinnostavia kevoja kyllä, että mä muistan kun sanoin, että saatolla tämän homman hallinnoiminen on teos. Se on ekana päivänä on täällä. Ja se sanoi, että koko Porin yksikkö on hänen teos. Mutta me tultiin siihen samaan jotenkin ihan toista reittiä. Me tultiin siihen samaan. Siis se tuntui psykoottiselta silloin, kun sitä mietti silloin, että on tosi outoa saada se tapa miettiä. Mutta oikeasti me tultiin siihen samaan paikkaan. Että niin opetuksen teoksellisuus ja niin kuin teokset ja opetus ja tutkimus, kaikki on niin aika lailla iloisesti sekaisin. Siis sehän on iso muutos. Siis sehän tuli silloin, se oli varmaan osittain jo Marjonkin aikana, mutta jossain kohtaa me alettiin tekemään sitä kautta, mitä me oikeasti tehdään. Totta. Et silloin mä tiedän, kun Heikenholm Minna tuli, niin silloin oli tietty paikka, mitä se sanoi, että se pelaa siihen. Ja nämä on ne, mitä tarvitaan, että se lähti niistä sen ohjelman tarpeesta enemmän kuin siitä. Ja sitten sen jälkeen se jossain kohtaa muuttui niin, että me tehdään sen pohjalta, mitä me itse kukin ollaan kiinnostuneet tekemään. Se tavallaan on... Se on niin asteittain, mutta mä luulen, että siitä tuli niin linja, kun sä tulit johtajaksi, koska se tavallaan niin linjasta sen, että ei enää niin kikkailla mitään. Ja sitten myös oli se, että me ei tehty enää niin kaksosagendaa. Joo, mikä on tyypillistä. Eli se oli se, että sillä, että me jotenkin kuvataan ne meidän tekemiset semmoisena kuin ne on. Esimerkiksi rahoitushankkeisiin, hakemuksiin. Jos ei kelpaa, niin ne ei kelpaa, mutta sitten niin me tehdään näin, että me kaadutaan sen mukaan. Niin. Se oli iso, se oli hirveän vapautta. Siis tässä on se päätettiin vaan kerran ja sitten tajusit kirkkaasti, että se on näin se tehdään. Ja myös, että kenelläkään ei tarvitse väkisin roikkua tässä hommassa. Se oli vähän niin kuin seksuaalinen vallankumous. Sekin, että poltettiin rintaliivät. Sitten kun muut valittaa edelleenkin tuolla, että niin pitää tehdä näitä ja näitä suorituspisteitä ja muuta. Mä ihmettelin aina sitä. Mutta sitten mä tajun toki, että mä oon ollut onnen kanssa. Että just kun me oltiin täällä syrjässä kaikesta, meillä oli tämmöinen kiva porukka, niin pystyttiin kollektiivisesti olemaan vahvoja ja tekemään päätöksiä. Koska mulla oli sitten kädet siinä, niin kuin on edelleenkin siinä niin kuin hankesalissa, jolla haetaan paikallisilta viranomaisilta rahaa ja ne on niin kuin ihmisiä, joilla on hyvin epämääräinen käsitys siitä, mitä on visuaalinen kulttuuri tai taiteellinen tutkimus ja mitä se on, ja mitä se niin kuin oikeasti on ja mitä se ei ole. Ja sitten kun sitä oli niin kuin yritetty vähän vääntää sen näköiseksi, että tostakohan ne tykkäisi ja ostaisiko ne tommosen. Ja sitten kun teki yhtä ja sitten piti niin kuin yrittää selittää, että me myös saatiin aikaiseksi tämä tämmöinen juttu, joka me luvattiin teille. Mutta sitten kun se niin kuin tämä kaksinkertainen kirjanpito jäi poistaa, tämä tämmöinen, niin se oli kauhean hauskaa niin kuin sillä, että no kuvataan kuulkaa, ja se oli muuten tosi helppoa. Meidän suoritukset ja niin kuin saavutukset projekteissa alkoi kasvaa ihan eksponentiaalisesti, kun todettiin, että katsotaan mitä me ollaan oikeasti tekemässä ja pannaan ne tavoitteiksi. Kyllä. Niin ne oli helppo saavuttaa. Ja sitten, mikä on niin hyvää, että tehdään hyvää eikä mitä pitäisi tehdä. Joo. Se on ihmeen iso kyllä juttu, mutta hirveän harvinainen yliopistomaailma. Niin, se on vaikea niin tehdä semmoista niin odottaa, että mitäkään pitäisi tehdä tyyppisesti. Mutta tässä oli siis tosiaan se politiikkasysteemi on aika mutkikas juttu loppujen lopuksi, kun miettii, että toisaalta silloin kun me oltiin alkuaikana, oltiin Taikin alainen yksikkö, niin jossain mielessä se niin kuin meidän olemassaolo ei ollut koskaan kauhean uhattu. Se oli aina niin kuin se oli sotamaa, oli rehtori, sillä oli oma niin kuin juttunsa täällä. Muutenkin se oli vain enemmänkin niin kuin meritti, oli Vaasassa yksikkö. Se on jotain, että korkeakoulu toimii muuallakin ja on tutkimusyksikkö ja näin. Ja sitten kun tuli niin kuin Aalto, niin se muutti tämän koko kuvion. Kaikki niin kuin alettiin niin kuin uudella tavalla kyseenalaistaa, koska siihen tiettyyn pisteeseen asti me rakennettiin sellaista kuvaa siitä, että me tehdään tämmöinen yksikkö, millä on tietty potentiaali kasvaa, olla kansainvälinen, just vähän niin kuin jossain Jenkki-yliopistoissa on tuolla, onko se nyt Binghamtonissa, mikä on tämmöinen hirveä muuriukaupunki, missä on tosi kova joku kirjallisuustieteen yksikkö. Niin kuin se on State University of New Yorkin joku. Että on tämmöisiä niin kuin pienissä paikkakunnilla ja se oli se niin kuin malli, mikä mukaan tehtiin. Mutta sitten jossain vaiheessa huomasin, että tämä ei niin kuin ole mahdollinen. Ja sitten niin kuin on ollut hyvin. Ja se on ollut musta aika rankkaa ja raskas se meidän loppuaika. Mutta mun mielestä siis mehän on niin kuin viimeiset, siis koko tämä aika, jolloin me teemme sen päätöksen ryhtyä niin kuin tekemään sitä, mitä me ollaan tekemässä ja puhumaan avoimesti, mitä me ollaan tekemässä, niin samalla niin kuin
samalla tuolta ylhäältä päin yliopistobyrokratiasta alkoi tippua vaatimuksia, että fokusoikaa, ilmaiskaa, mitä te olette tekemässä. Niin, on jo tehty se. Niin, ja erinäköisiä niin kuin, kaikkea tällaisia. Siis mä luulen, että kenet tahansa meistä voisi tällä hetkellä niin kuin pysäyttää tuo kadulla ja kysyä, että mitä te olette tekemässä siellä teidän yksikössä. Jokainen meistä osaisi selittää, että mitkä on meidän pääfokukset ja mitä me tehdään ja miksi me niitä tehdään ja mihin me niillä pyritään ja miten me on niihin päästy ja koska me niin kuin tehtiin sitä ensin tavallaan ihan vapaaehtoisesti keskenämme ja sen jälkeen me niin kuin ruvettiin tekemään, aina kun tuli joku, että arvioikaa teidän opetuksen management-välineet, niin tehdään sitä sillä tavalla, että tästä on meille hyötyä, eikä vaan niin, että täytetään nämä viralliset tavoitteet. Niin sitten me tavallaan niin kuin tehtiin semmoista työtä, jolla me niin kuin kartoitettiin ja fokusoitiin ihan niin kuin joku hirveä strategia. Mikä strateginen toimintasuunnitelma, joka oli myös yksi päänsääntö. No siis, mutta se mitä me tehtiin oli siinä, että me itse jäsennettiin tekeminen. Eli se oli työkalu meille itselleen. Nyt kuvata sitä jotenkin, kun teki sillä tavalla että mä olen siitä, jos me oltaisiin se vanhan kaavan mukaan, että tehdään jollekin muulle, niin se olisi ärsyttänyt mua. Mutta jos me itse jäsennetään tekemistä, niin ei sille mitään väliä. Musta on geograafinen juttu osittain. Siis me matkustettiin tänne ja se oli tavallaan tosi rankkaa. Meillä kaikilla oli iso valinta, että me pyöritään täällä, tehdään tätä työtä. Ja samalla sitten tuli semmoinen, että eihän tätä hommaa nyt, että jos kerran valitsee tämän rajun matkustamisen tänne kauas Jumalan selän taakse, niin haluaa sitten kans jotenkin, että se pitää palkita. Että ihan ei tässä ruveta mitään huonoa työtä, eikä tehdä just mitä huvittaa ja täysillä. Että muuten voi yhtä tehdä, mennä jonkin muualla töihin tai tehdä kotikaupungissa jotain. Ja samalla musta se, että meillä oli se ihmeellinen, me jouduttiin selittää, kun yleensä ihmiset joutuu selittämään vain yliopistolle asioita, että me selitettiin paikallisesti koko ajan. Mä luulen, että me vähän treenauduttiin siinä. Että mä käytännössä me oltiin eka jesuittokoulu Japanissa, että piti selittää koko homma alkeesta lähtien ja sitten sen jälkeen, mitä jesuitot tekee. Niin sitten musta on välillä sellainen tunne, että mä oon selittänyt miljoonan kertaa ihan alkeellisia juttuja, että mitä me oikeastaan tehdään, mitä ei ole ikinä joutunut heessä selittämään. Niin, siis koko ajan joutunut perustelemaan olemassaolonsa. Ja sen takia se ei tule semmoisena shokkina sitten, kun sanotaan, että esimerkiksi mun mielestä hyvä, että mitä me viedään tästä mennessämme, että heti kun tuli sieltä niin kuin sellainen, että mahdollisesti teidät liitetään nyt isompaan yksikköön, todennäköisesti maisteriohjelmia tullaan yhdistelemään, niin mä muistan, että me oltiin vähän aikaa niin kuin sillain kauhistuneita, ehkä hieman, että ei me tonne haluta. Ja sitten me tehtiin se päätös, että me mennään ja otetaan se haltuun. Että ei me, niin kuin me tehtiin sellainen päätös, että ei me mennä sinne niin kuin surkeasti, niin kuin, että joku iso imasee meidän, vaan me mennään sinne ja niin kuin viedään tämä hyvä juttu sinne. Mutta siis se niin kuin, mun mielestä se, että se oli yksi semmoinen positiivinen hetki, että me ei otettu sitä niin kuin semmosena, että nyt pannaan päät peiton alle ja siirrytään niin kuin lomalle, että nyt kaikki loppu ja nyt ei ole mitään hyvää. Että okei, ai tuli tämmöinen, no mitäs tää hoidetaan, mitä tehdään, että se niinku on ehkä kehittynyt vähän semmoinen asenne. Mutta meillä on kuitenkaan varmaan kukaan niin siis kynsiä hampaa niin kiinni tässä hommassa. Siis siellä ollaan niin omassa, tai ollaan niin sen takana, mitä tehdään. Mutta jos tulee joku semmoinen niin juttu, mikä jotenkin ratkaisevasti estää sen tekemisen mielekkäällä tavalla, niin silloin niin kuin tämä ei ole kenellekään meistä ainoa vaihtoehto. Moni meistä ainakin niin lähtee sitten, tai niin että se on ihan niin mitenkään hankalaa. Mutta mä tuossa sen lehtimiehen kanssa tänään, kun kysyin, niin mä silloin puhun ehkä sitä kokeellisuudesta ja jotenkin ajattelun ja tekemisen yhteydestä ja muusta. Mutta sitten se mitä sanoo kuitenkin, että joo, että kyllä se on varmasti tullut niin kuin aika hyvin niin kuin selväksi täällä. Mutta se on totta myös, että kyllähän ne siis näkyy ja se on ainakin tietty alakulttuuriporukka täällä ja muuta. Että me ollaan niinku semmoinen niinku peili myös sitten tolle, että kun mä oon jossain johtoryhmä UC-Pori-jutussa, niin on semmoinen tietty, en sanoa sylkykuppi, mutta siis semmoinen, kuitenkin semmoinen, että on joku olemassa joku sellainen erilainen tapa suhteutua akateemiseen toimintaan ja erilainen alue, mikä ei ole meidän alue ja tämmöinen, mikä on niin kuin julkisesti tuolla ja siinä on leikkisää meininkiä ja kaikenlaista. Mä tarkoitan tämän kaupungin, siis, että meillähän osa näistä asioista on hyvin niin kuin kaikille näköisellä olevaa touhua, mutta ennen kaikkeahan on tietty porukka, mitä on niin 3H+K
Tässä on tietty tämä musiikkiskene, mikä tässä on tässä kaupungissa. Mietit, miten Pia, kun sun tulemisesta ei ole vielä puhuttu, niin... Tuleminen. Se tapahtui. Niin, mä tulin 2008 loppuvuodesta. Ja musta tuntuu, että mä varmaan tulin aika semmoiseen niin jo tavallaan settiin. Siis semmoinen, että oli jo jotkut pelipaikat jo, niin kuin, siis jossain määrin. Siis tietenkin en mitenkään niin vähätellen tai en puhu mitenkään, että ei tässä ole itse mitään tehnyt. Mutta niin kuin vaan siitä ehkä kokemuksesta ja miten mä koin tämän omasta taustastani. Niin mä olin tosi niin kuin innostunut ja niin kuin tavallaan myöskin pikkasen hämmentynyt, että jotenkin, että voiko olla tämmöinen paikka, missä kaikki ei ole veistetty siitä samasta materiaalista ja samasta puusta. Kaikki on sitä samaa seinää vasten niin naulittuna tiukasti. Niin kaikki hamuaa jotain niin samaa, jotain horisonttia jossain, joka on niin jotenkin semmoinen niin aika häilyvä ja jotenkin niin useimmissa tapauksissa aika myöskin epätodellinen. Mutta kuitenkin se on jotenkin sellainen frontaa. Se on jotenkin sellainen, että kaikki jotenkin niin yrittää mennä sinne samaan ja sitten kaikki jotenkin tietää, että ei tämä nyt oikeastaan niin olisikaan jotenkin tilaa tälle kaikelle. Niin se semmoinen niin monesta perspektiivistä katsominen, se on ihan yksinkertainen asia. Mutta se ei ole mitenkään ilmeistä tai mitenkään semmoinen asia. Tarkoitatko se niinku opiskelijoita vai opettajia? Käyttää, mutta tietenkin mä ensiksi, että mulla kesti hirveän kauan, että mä sitten aloin noita opiskelijoita hahmottaa. Tämä oli semmoinen mun eka impressio, kun mä tulin tähän yksikköön. Ja tähän, tuohan johtuu siitä, että se on yhteisö ja kohtuullisen pienikokoinen. Että sitä, että jos ajattelee, että joku alan ihminen menee opettaa vaikka Taikkiin tai Aaltoon nykyisin, niin tunti opettaa joku kurssi. Niin se on aika iso semmoinen hahmoton orgaani siellä takana. Että se oikein niinku siellä, että joku siellä, ja myös ne ihmiset, mitkä siellä on, niin että ne tietenkin niillä omat programmit ja muuta, mutta se on jotenkin, että täällä on ollut enemmän semmoista ulkopuolista uhkaa, missä on joutunut luomaan semmoisen identiteetin. Pienen ryhmän kautta. Ja se on niinku se, mikä näkyy. Niin, ja sitten ihmiset ei varmaan niinku tavallaan ole niin hirveän tarkkoja niistä omista tonteista ja niistä rajoista. Et siitähän tulee, että sä et jollain tavalla niinku vaali sitä, että älä sä nyt niinku yhtään sano tästä mitään, että tää on niinku mun erikoisosaamisaluetta, että mä niinku tavallaan hoidan tämän homman ihan ja että siis, on se siististi siellä. Ehkä tommonen reaktio tuleekin silloin, kun sä oot niinku semmoisessa isossa, semmoinen pitkä käytävä, jonka varrella on 40 huonetta, niin sit sun pitää niinku paaluttaa sieltä, että tää on mun tontti. Mutta jos sä oot niinku tämmöisessä pienessä porukassa, niin siis tavallaan jokainen meistä on niinku oman alansa ainoa edustaja. Ja se aika, mikä me ollaan täällä, niin on niinku totaalinen aika siis aina. Et sillä, että jos olet niinku tuolla Hesassa, niin suurin osa ihmistä kuitenkin tekee sitä virka-aikaa. Ja kyllä mä luulen, että ei se ole tavallaan niin yksinkertaista. Mä oon ollut niinku pienessäkin yksiköissä niinku tekemässä juttuja, jossa niinku jotenkin, mä oon ollut niinku jonkunlainen niinku toisin ajattelun tapa tai joku semmoinen myöskin ehkä joku semmoinen niinku toisenlaisen identiteetin rakentaminen ja muokkaaminen, jota niinku halutaan, jota tehdään. Se on aktiivista työtä. Ei se tule vaan siitä, että jotenkin ihmiset niinku väistämättä, että jos on pieni porukka, voi olla vielä tarkempi jotenkin. Niinku, mä osaan tämän helvetin hyvin ja mä en niinku tästä niinku tuumankaan verran ikinä periksi ja en niinku ole kiinnostunut sun kanssa tästä keskustelemaan. Ja tästä myös itse asiassa tänään puhuttiin Maxin kanssa, kun tuolla pykattiin. Et mitä me kiteytettiin nyt tässä yhdessä keskustelussa, että ehkä joku sellainen ominaispiirre tai joku semmoinen, mitä kumpikin allekirjoitettu, on semmoinen myöskin hämmennyksen sietokyky, mikä ei ole kauhean välttämättä hirveän, että semmoinen, jos pystyy tapahtumaan, niin siinä on aika tavallaan vankat semmoiset rakenteet tai perustat. Sillä tavalla oikeasti voidaan olla, että asiat saattaa olla, siis, että tämä ei nyt ole ihan vesitiivis ja selväksi rakennettu ja ennalta hyväksi katsottu, vaan että semmoinen pystytään jotenkin toimii semmoisessa hämmennyksen tilassa ilman, että se on millään tavalla musertavaa. Yksi juttu, mikä varmaan liittyy moniin juttuihin, paitsi paikallisuuteen ja Poriin, niin se voi kuulostaa jotenkin negatiivisia, mutta se voi olla myös hyvin positiivinen. Täällä on tietty jännä historiattomuus. Ehkä jossain määrin, jos ajattelee isompia yliopistokaupunkeja, missä on tieteen aloilla ja niin sellainen traditio tai muu vastaava. Täällä ei ole sellaista tradition painolastia. Täällä ei ole keisarillinen
Täällä ei ole yliopisto. Aleksanterin yliopisto. Tämä on hyvin samantyyppinen kuin on siis esimerkiksi USAssa paljon college-kaupunkeja pieniä, missä ihmiset menee opiskelijat muuttaa sinne. Siis mä oon ollut töissä Joensuussa, mä oon ollut töissä Jyväskylässä. Siinä on taas se sama, mitä taas Helsingissä ei tule sitä, koska ihmiset vaan asuu missä, että se on niin kaupunki. Mä luulen, että laboratoriomaisuus ei olisi voinut silti toteutua jotenkin, koska muuten kuin sillä tavalla, että te olette kaikki ollut täällä, että asutte muualla ja tulette tänne muutamaksi päiväksi ja sitten vietetään aikaa yhdessä myös niin kuin työaikojen ulkopuolella. Ja silloin on niin kuin mahdollisuus niin kuin vapaasti just keskustella muuta, kun se on ihan eri asia kuin se, että jos on tietty opekokeus on tunti aikaa, niin ei siinä samalla tavalla voi kehittää jotakin uutta ajattelua kuin sitä tavalla, että sitä aikaa vaan on sitä yhteistä aikaa on jotenkin enemmän ja se on intensiivistä semmoista ja sitten, että kaikki on tavallaan tuntee toisensa eri tavalla. Niin no ehkä, en tiedä niin yhteinen aika intensiivistä, mutta ehkä se on pikemminkin niin kuin komedian aika, että ei ole kiire. Siis tragediassa aika on aina liian vähän. Komediassa se on silloin, että sulla on niin kuin joku kuolemassa tai pitää saada joku kirje perille tai muuten joku telotetaan, mutta sitten pysähdytään heittämään häränpyllyä johonkin ja niin kuin laulamaan ruokottomia lauluja puoleksi tunniksi, koska komediassa on aina aikaa. Niin meillä on, niin kuin, me ei olla täällä traagisia sankareita, vaan meillä on niin kuin, silloin kun me ollaan täällä yhdessä, niin silloinhan monet hyvät ideat ovat syntyneet täysin niin kuin tarkoituksettoman keskustelun. Tuohon niin kuin, siis Hamletin siihen Time is out of jointtiin, niin kuin sitä, että miten se niin kuin, oikeasti sitten niin kuin Hamletissa. Sanooko se Hamletissa, että Time is out of joint? Koska se sanoo myöskin Winter's Taleissa. Hamletissa, Hamlet sanoo. Aika on pois sijoiltaan vai? Niin. No, mä en muista missä kohtaa. Tämä täytyy tarkistaa. Mutta ehkä täällä on joku semmoinen oma aika, kapseli tai joku, missä tapahtuu asioita ja myös se, että opiskelijat ja opettajat jotenkin ei ole semmoista hierarkista, että musta ollaan tuntunut semmoiselta, että vaikka mä oon opiskellutkin ennen kuin tää alkoi tää, kun te olette tullut, mutta kuitenkin, niin että semmoinen, että kaikki on tavallaan oppinut yhdessä, että siinä on ollut tämmöinen niin kuin jonkinnäköinen, että semmoinen kokeellisuus on tarkoittanut myös sitä, että se musta se tulee niin kuin, siis, että se lähtee siitä, että ainakin mulla ja mun mielestä, mitä me on puhuttu, niin jokaisella meistä, että se opetuksen teoksellisuus, niin se pitää sisällään sen, että mä en ole niin kuin tämän asian mestari, mä en ole vielä tehnyt tätä ennen kuin mä oon tehnyt tämän. Ja silloin mäkin opin joka kerta, kun mä teen jotakin. Ja meillä on kaikilla tämmöinen tavallaan periaate. En mä tiedä, kuinka tietoinen periaate. Osittain se on varmaan niin kuin meidän niin kuin aikaansaama ja siis näin, mutta osittain se on myös ihan tämä paikka, kun mä ajattelin, että ihmisillä ehkä on ne arkihuolet ja kaikki tuolla kaupungissa. Mutta kyllä mä muistan niin kuin vastaavan Tampereen yliopistosta silloin, kun oltiin kommunisteja ja silloin niin kuin sillain toiset vähän ennen valmistuivat ja siirtyivät virkoihin ja sitten toiset tuli vähän myöhemmin. Ja mä muistan vaan kerran, että joku niin kuin proffista huokasi sitten, että mihin on kadonnut kaikki ne opiskelijat, jotka istuu meidän kanssa ja tälleen. Nämä sanoivat, että katos nyt vähän ympäri ja siinä on tuossa assistentti ja tuossa niin kuin lehtori, että ne on nyt täällä. Sitten ne toiset, oli semmoinen vaihe silloin, kun niin kuin oli semmoinen yhteinen projekti opiskelijoilla ja opettajilla tai tutkijoilla, että ne teki niin kun ne tutustu yhdessä johonkin alueeseen, marksilaisuuteen, vallankumouksen tekemiseen. Ja siinä kanssa oli semmoista hyvin epähierarkkista se yhteinen tutkimustehtävä. Ja sitten se kesti niin kuin semmoisen ajan, kunnes sitten kun oltiin niin kuin päästy tiettyihin pisteisiin, niin sitten se tavallaan se yhteisö oli jo muodostunut ja siihen ei enää tullut uusia. Ja mun mielestä täällä ehkä se niinku hauskaa on se, että tänne tulee aina uusia opiskelijoita. Jos sanot tuosta opiskelijoista, itse koki tosi vahvasti, kun olen seurannut kuitenkin 4 vuosikerran verran tätä nytten, niin on se, että kuinka vahvasti opiskelijat määrittää sitä. Ja se vahvasti opiskelijat määrittää sitä ja kuin hienoa se oli myös se, että munkin niin kaverin äiti opiskeli mun kanssa samaan aikaan kuin eri ikäryhmät kohtaa ja tavallaan se aikaperspektiivi sitäkin kautta saa toisenlaisen merkityksen. Että ei ole samanikäisiä ihmisiä tavallaan jakamassa niitä. Niin, tänne tulee tavallaan ihmisiä, jotka moni on jo tehnyt jotain, ollut toiminut ammatissa ja tulee hakemaan jotain uutta. Ja niin kuin, mä ajattelinkin, että pitäisikö nyt hakea ruokaa ja puhua sitten esimerkiksi tästä. Mä sanon yhden jutun kerran, koska mä unohdan. Max puhui tuosta
ajasta ja sä puhut ajasta ja tragedian ajasta ja komedian ajasta. Mutta se on aika niinku, tärkeä juttu, se 2 juttua, mitä niin se on oikeasti muuttaa niinku ajattelua, se liikkuminen. Siis se tietyllä tavalla tämä meidän, että me aina, että oot sä silloin täällä, että ei kukaan kysy missään työyhteisössä, että oot sä niinku töissä silloin, tai et sä oo, niinku, että mutta se keskiviikon pois, että en oo, että mä oon Timbuktussa tai jossain. Että siinä on joku semmoinen niinku erilainen niinku suhde niinku sieltä ajaa, että okei, sulla on tää, että sä oot Benjaminin kanssa puhumassa tai näin. Että se on niinku yksi, mutta toinen juttu, mikä on täällä on sitten tää kollegiaalinen tekeminen. Et kun me kuitenkin tehty eri niinku, kombinaatioissa juttuja. Mutta silleen, niinku, että on tehty Paavon kanssa ja Annun kanssa ja Pian kanssa ja sitten on ollut näitä kursseja tuonne Heikinahon Minna niinku, dokumentteja ja muuta. Et se on eri lailla toteutuu täällä. Et se on varmaan myös semmoista luksusta näin rahallisesti yliopistossa nykyään, että voisi olla pari opettajaa. Niin per kurssi. Niin, että niin. Tavallaan siis sitä, että siellä niin saa jotain itse. Se on keventää kuitenkin. Ja siis kuukausipalkkaisia ihmisiä me ollaan. Mutta nämä on niin ehkä 2, mutta se aikautta ei mulla siihen mitään vastausta, mutta mä luulen, että se on merkityksellinen asia. Onhan me vitsailtu, että me ollaan siirtomaan herroja. Siis tämä sielu jää jonnekin matkan varrella. Ellei se ole jäänyt tänne. Se on pitkin tuolla Kakkostien varressa. Jussi kanssa. Niin, mä haluan sanoa tästä, sanoiko se kollegiaalinen yhteistyö, hieno sana. Niin. Mutta siis se oli niin kuin, mä lähdin siihen ihan vaan sillä tavalla, että mä lähdin niin kuin tekemään Marion kanssa, se oli mulla hyvin luonteva tapa, koska mä tuun semmoisesta porukasta, että on aina, niin kuin sanoin, kun oltiin pieniä ja kommunisteja, että on opiskeltu yhdessä ja että on selvitetty asioita yhdessä. Ja ettei niin kuin, sitten oli tavallaan niin kuin luontevaa, että jos sä tuut luennoimaan mun kurssille ton jutun, jonka sä osaat, niin sit mä tuun luennoimaan sun kurssille tän jutun, jonka mä osaan. Ja mä voin antaa sulle mun PowerPointit, että sä voit tehdä niin kuin tästä näin nyt sitten, että mä annan sulle materiaalia, vedä sä toi kurssia ja mä niin kuin hoidan tämmöistä juttua, että tehdään niin kuin semmoista yhteistyötä. Mutta sitten se oli niin kuin, mun täytyy antaa Pialle suuri tunnustus, että mun mielestä Pia on ollut hirveä tämmöinen niin kuin hiiva tässä kollegiaalisessa yhteistyössä. Se on ihan oikeinkin niin kuin, siis sillä tavalla, että mun mielestä, jos sä sanot, että täällä löytyy ihmisiä, jotka on valmiita tekemään asioita yhdessä, mutta mun mielestä sä olit kauhean käynnistävä moottori. Että sä tulit niinku semmoisella tavoitteella, hei, tehdäänkö tämmöinen näin, että sulla oli heti niinku 3 ihmisen kanssa suurin piirtein yhtä aikaa yhteinen kurssi käynnissä. Ja sä oot ollut valmis. Mutta mun mielestä se oli todella mielenkiintoista, koska siinä sitten kun niin kun on, koska tämä ei ole mun oma alani, tämä visuaalinen kulttuuri ja taide, vaan mä tuun yhteiskuntatieteistä ja mä oikeastaan tuun sieltä akateemisesta ja kaikesta tiedeyliopistosta ja miten sitä nykyään sanotaan. Mutta siis se semmoinen niin kuin suhtautuminen opetukseen oli semmoinen, joka oli kauhean mielenkiintoinen huomata. Ja siis se, että miten opiskelijoita niin kuin ohjataan silloin, kun niitä oikeasti ohjataan ilman, että niitä kuitenkaan niin kuin päsmäröidään. Että onkin olemassa niin kuin erilaisia tapoja suhtautua ja tehdä tätä opetusta ylipäänsä. Ja mun mielestä se on ollut kauhean mielenkiintoista ja antoisaa. Ja se on ollut niin kuin semmoinen tärkeä juttu mun mielestä tässä. Mutta se on sillä niin kuin myös, että siitä tuntuu, että siitä jotenkin itse saa jotain, että jos joku mainittaa, niin voi olla helposti semmoinen, että jos sä menet kysymään joltain, että tehdäisikö yhdessä kurssia, niin voi olla, että no en mä tiedä, mun opetustunnit on täynnä ja miksi mä nyt lähtisin tähän vielä, että tässä mun pitää tehdä jotain ja näin. Että toi edellyttää sen, että on niin ajattelee, että ensinnäkin on yhteinen päämäärä. Meillä on jotenkin, että meillä on näytetty opiskelijaporukka, mikä niin kuin, saaminen valmiiksi on niin kuin meidän kaikki yhteinen juttu. Ja jos mä nyt tiedän sanoa tuossa, niin se helpottaa mun hommaa jossain toisessa kohtaa, mutta sitten se on taas näin. Mutta myös, että se on niinku helpompaa se, ettei niinku vaan itseksensä tee jotain. Se on niinku, että sä et niinku yksin ole siinä että mieluummin jakaa niinku kaikki vähän näin. Ja nyt me tehdään nyt tää homma niinku ainakin Maxin kanssa tuolla. Ja sitten ihmiset on myöskin niin rajalliset. Onhan se, mä koen ihan hirveän vahvasti sen, että mikä mieletön niinku
potentiaali tämmöisessä on, että kun on kauhean raskasta sitten niinku tuolla niinku leikkiä niinku erilaisia erityisasiantuntijoita. Niin ja minkä takia, että sanotaan, että taide ei synny tynnyrissä tai niin miksi joku opetus syntyisi, että jokainen tekee sitä niin, siis kapeata omaa taide, koska, sanoisiko vielä näin, että koska me ollaan kaikki ihmisiä, jotka tykkää kokeilla omia rajojaan, jotka tykkää tehdä asioita, joita ei vielä osaa ihan hyvin, jotka tykkää tehdä asioita riskillä, niin se on helvetin hienoa, että voi tehdä sellaisia asioita, joita ei oikeasti osaa, kun saa siihen niin kuin tueksensa ihmisiä, joka osaa. Et jossain kohtaa, että yliopisto-opettajathan, siis harvoin, nyt te olette pedagogisessa koulutuksessa, mä oon jo käynyt sen, mutta niin kuin sinä aikana, kun mä oon täällä ollut, niin että kuitenkin, mä tiedän, se niin kuin opettaminen on ollut koskaan se niin kuin yksi juttu, että sekin pitää itse niin kuin nähdä, että sitten kun menee jonkun muun kanssa opettamaan, niin sä oot sitten siellä, että ajaa, noin kato tekee, tuohan onkin ihan kätevää. Noin se voikin olla. Näin. Että oikeasti vaan, että ei tiedä, että herra jumala, joo. Niin, että noikin voi tehdä. Koska eihän meitä on koulutettu muuta kuin sitten siihen alaan, mitä me tehdään. Mutta se, että huomaa, miten oma opettaminen muuttui siitä 2006, kun mä kirjoitin kaikki luennot, 3 tunnin luennot, 8 kappaletta, ei siellä kukaan muu saanut puhua mitään. Mä paasasin ja näytin PowerPointteja ja sitten menin kotiin ihmettelemään. Niin oliko se diaprojektori vielä? Ei varmaan. Se oli varmaan niin kuin Zoetrope. Mikä? Silloin olihan täällä vähän kuin paljon. Se tosiaan, että näkee vaan, että jokin toi tekee tommosen tehtävän, että hän toimiikin hyvin tai muuta. Se oikeasti periaatteessa on oppimista.